paskin urheiluareena, missä mä oon ikinä kisannut. Tää ykkössija on niin, niin, kaukana seuraavasta, ettei mitään rajaa. Tää on sellainen mesta, että minne mä en halua mennä enää ikinä. Ja valitettavasti, mä oon kolme kertaa ollut aikuisten EM-kisoissa, niin kaksi kertaa niistä oli täällä Saakelin mestassa. Ja palkintohan menee siis Glasgowin uimahallille, en tiedä onko se joku nimi, mutta tää on ihan hirveä mesta aina kun mä verrasin tuolla, jos mä oon vähänkään kovaa, ei välttämättä tarvinnut olisi ujakaan kovaa, niin mä oon keuhkoihin ihan älyttömästi. Mä en tiedä mistä se johtuu, kummallakin kerralla. Kisat meni sille ihan hyvin ja kisoissa ei se haitannut niin paljon, mutta verraminen aivan hirveätä. En pystynyt vetämään mitään niinku kahden tehokkaita lämpiä, kun sattuu niin saakelisti keuhkoihin. Ihan pirunkipeet aina kun tuli verrasta. Ihan hirveä paikka, ei enää ikinä.